It's okay. It's okay. It's okay. You looking, it's okay. No problem. No? Ah, sinne kenkiä vielä. No money, no honey for sandal. Okay, thank you. Ciao. Kiitos. Cool. Kiitos. Yes. Tomorrow maybe. Maybe. Evan, when you like me, thanks, Ivan. Yes. Wilson. Only this. Okay. Bye bye. Bye bye. Ees me telefoni. Okay. Yes. Ciao. Ciao, ciao. Hotellipäivystyksillä kiertäneen Aapon päivän huipennus on luvassa hotelli Royal Sunissa, jossa odottaa vanhoja tuttuja. Kuinka voitte? Hyvin. Täällähän me ollaan päivän kukkarossa. Mites muuten? Onko... Kaikki hyvin. Ei Tosi mitään. hyvin. Siis Iivanen kanssa käytiin syömässä tuossa yhtenä päivänä. Kaikki tutut tavattu täällä jo. Tässä parin päivän aikana. Joo. Te ootte ollut nopeita. No, me ollaan tuossa jonkun verran pyöritty. Että edelleen viihdytte. Kyllä. Joo. Tää on ihan mahtava paikka. Se on kyllä mukava kuulla, että kelpaa. Joo, ei ole mitään valittamista. Kaikki on ihan niin kuin pitääkin. Te ootte sosiaalisia aivan selvästi. Joo, Iivani pyysi meidät syömään perjantaina tai lauantaina hänen kotiinsa sitten. Ihan sinne omaan kotiin. Joo, hän laittaa bulgarilaista ruokaa ja bulgarilaista viiniä ja Eki joutuu ottaa pienen rakin siellä. Vähän rakia mulle kuulemma. Joo. Niin, että se vähän piristää. Niin just. Joo, No, se pyysi meidät kertokaapa sitten minkälaista. Joo. Sä tulet aina tiistaisin tähän. No me tullaan ensi viikon ohjelmaa ei vielä tiedä, mutta tullaan kyllä ihan säännöllisin väliajoin käymään. Joo. Tarkistetaan, että olette hengissä. Kyllä me hengissä ollaan täällä. Pitäkäähän kuule lippu korkealla. Me yritetään lähteä tästä taas vaeltamaan. No niin, ei muuta kuin kohti uusia seikkoja. Älä muut sano. Ja muistakaa pitää hauskaa sitä samassa. Siitä me ollaan yritetty tässä. No niin. Hei, heippa hei. Joo, moi moi. Erkki ja Sirpa on tosi semmosia lepposia, mukavia asiakkaita, meidän ihan vakkaria asiakkaat. Mä en tiedä kuinkahan monta kertaa ne on ollut täällä. Normaalisti ei tämmöistä ei tapahtuisi, että haetaan asiakkaita niinku privaattiautolla. Tässä nyt on special case ja spesiaali ihmisiäkin jopa, niin ne on meidän vähän niinku ystäviä. No niin. Mahtuuko sulle? Mahtuu kai ne tänne. Täällä on- Kevyesti Joo, ja nosti täällä vaan. on kaikki sanoo tuollakin, että vaikka te menette toiseen olta, niin tulkaa käymään Kaljalla täällä. Eikä. Näin. Juu, hirveä ihana henkilökunta täällä. Maybe not. Maybe we must put it in the back. Or maybe I can just take this off. Moi! Moi! Toi kaveri tuli kysymään mut jotain, nyt mä en ymmärtänyt sitä. Mitä se tuli kysymään? Tämä kaveri vai? Hyvä kysymys. Tietysti mun päivä on alkanut huonosti. No. Ensin loppu röökit aamulla. Eikä. Mä rikoin aurinkolasit tossa. Nyt mä astuin purkkaan. Sillä lailla. Mutta Etkä oota, tässä sä oot vielä. muuten ihan röökineutu, mitä riittää. Ihanaa. Näissä jälleen vieressä, niin me istutaan takana. Jos sä menet tänne eteen vaikka. Joo. If it's possible, I would like to have a room on this side. On this side, If it's possible. it will be, but not right now. Not right If, now. they agree to wait, let me see, half an hour. Puoli tuntia. Or maybe they can have a drink in the restaurant Yeah. till they... Okei, tarjoat sä kaikille? Ei ymmärrä. Ei ymmärrä. Kohta ymmärrät, kun mä sanon noin money no honey. Janne, kiitos sulle. Joo. Janne, kiitos, nähdään. Yes. Moi moi. Moi moi. I'm sorry. No money, no honey. Marin ensimmäiset asiakkaat. Heillä on vieläkin kysyttävää lisäviikosta. Miten menee? Hyvin, hyvin. Miten niin huonosti? Joudun pelaa vesipalloa tänään valtuutin, että nuoret viereiden kanssa. No joo. Miksi pelasit? Tykkäsin. Mä tsiimasin siellä nyt ekas puoli tuntia, mä olin ihan lopeuppu. Sehän on niin vanha jo, että hän jaksaa enää. Niin, 11 on
Perjantaina vesijumppa. Mä tuun. Eki tulee eikä katsomaan, mutta ei tuu sinne kyllä vesijumppaan. Hän joutuu muuten olla siellä altaan niinku ihan alla. Mutta kun treenaa katsotaan nyt tätä waterballia, eikä vesipalloa. Vesipalloa. Niin. Voidaan me ottaa sulle pallo siihen. Oot kato sen pallon kanssa. Siinä. Ai minä vai? Ei se tuu sinne. Ei se tuu, mutta mä tuun kyllä. Joo, se on. Mä yritän Ja voidaan siihen tulla kaveriksi katsomaan. Sirpa joutuu menemään maanantaina töihin. Joo. Voisi ottaa se lisäviikon siihen. Eli hävitetään lentolippu. Voin laittaa Jannelle tästä terveisiä. Lähetät, joo. Mutta ootteko te saanut sitä lippua vielä? Ei ole No niin, eli teillä ei edes ole sitä. Tosi en mä kaipaa. ongelmaa, mutta jos emme saa sitä lippua, niin mä... Hei, mä soitan ja Joudutaan soittaa sit töihin, että en pääse töihin vielä. Laulatteko muuten karaoke? Mut saaks jää soittaa itekin? Mut laulaa saat ite. Katso. Mä voisin laulaa sille, että minä olen Panaman. Loma on ohi myös reissuaan kertaalleen pidentäneiltä Erkiltä ja Sirpalta. Heidän pitkäaikainen ystävänsä Ivan jää kuitenkin odottamaan seuraavaa vierailua, sillä yhdessä on ehditty kokea paljon. Ivan tulee meidän kanssa Suomeen. to Finland. Sirpa ja Erkki. Täällä on kuule itketty taas, kun oikein urakalla. Bye bye. Ivan. Hyvä ystävä. Oi. Tippa tulee silmään, kun kaveri jättää. Bye bye. Me lähdetään vielä yhdelle hotellille tämän jälkeen, niin sitten sen jälkeen päästään lähteä sinne Burgasiin lentokentälle. Bulgaria paras mies mun mielestä. Kaikki muut nuortuu, mut Iivani vaan vanhenee. Tai siis Jos täyttää nuortuu, kummin päin se meni. Täyttääkö se 71 se täyttää nyt? 71 täyttää nyt. No niin, nyt ollaan kaikki paikalla bussissa, koko porukka, ja voidaan vihdoin lähteä ajelemaan tonne Burgasin lentokentälle. Ja ihan haluan tiedustella teiltä yleisesti näin, että miten on loma mennyt. Onko semmonen fiilis, että vois nostaa peukun pystyyn, että oli ihan kiva? Kyllä. Ei ollut kellään peukku alaspäin. Hyvä, ei tarvi heittää ketään ulos. Kaikki Suomeen palaavat turistit ovat viimein bussissa. Anne-Mari antaa heille vielä varmuuden vuoksi viimeiset opastukset siitä, kuinka lentokentällä tulee toimia. Tässä vaiheessa on sitten myös hyvä tarkistaa, että teillä on kaikilla passit mukana ja myöskin nuo osanottajatodistukset, eli ne lentoliput. Ja heti ensimmäisenä, kun tullaan lentokenttärakennuksen sisälle, niin siellä on lähtöselvitys. Ja lähtöselvitys tapahtuu sillä lailla... että meillä ei ole passeja, hei. Miten niin? Mitä? Niin. Ei ole. Ei ole passe, missä ne on? No tuolla Globuksessa. Hotellissa, oikeesti? Joo, on, ihan oikeesti. Joo, jääkää te venaa tähän aikaan. Katsotaan, mä saan kohta puhelun sinne. Ei muuta kuin kiitos. Ei kuulkaa mitään. Kiva reissu. Tulkaa takaisin. Tullaan elokuussa. Hyvä, sitten nähdään. Moi moi. Semmoinen toiminta, niin tää on vähän spesiaali. Se on spesiaali. Se on vähän niin kuin asiakkaatkin. Joo, te ootte tosi spesiaalasiakkaita. Hyvä. Moi moi. Moikka moi. Coca-Cola? No. Kola. No. Kai me nyt otetaan jotain. No otetaan tietenkin. Okei. No problem. All right. Merkele. What is this? What is this? Perkele. Perkele. Fucking, yeah? Maybe. Mulla on 2 vuotta eläkkeeseen. Mä täytän nyt 60 ja meidän putiikki pannaan vissiin kiinni, niin nyt ei enää puuta kuin rahat. Ajattelin, että teillä on loppuelämässä.